Hei ihanat ystävät, tutut, tuntemattomat. Mun nimi on Rantala Satu ja mä tulin tekemään pienen videon teille ihan siitä, että kuka mä oon ja mistä mä oon tulossa, mitkä on mun juuret ja miksi mä oon nyt tässä teillä kuntavaaliehdokkaana pyrkimässä päättämään Kihniön asioista. Eli mä oon nyt jo täällä. Tää on mun elinympäristöä, mulle niin rakasta elinympäristöä. Eli istun täällä laavulla, omalla laavulla. Ja luonnon keskellä. Mun koti on tossa ihan lähellä. Eli mä oon rakentanut itselleni tänne elinympäristön, jossa mä voin elää rauhassa. Anteeksi, tuli savua. Rauhassa luonnon keskellä ja erityisesti missä mä voin palautua niistä meidän elämän arjen asioista, jotka välillä vähän kuormittaa, niin koti pitää olla sellainen paikka, jossa sä voit levätä, silloin sä voit hyvin. Eli mä oon tosiaan nyt lähdössä Savupiirtin ehdokkaana numerolla 31 kuntavaaleihin. Ja miksi mä nyt haluan antaa oman panokseni nyt tähän hetkeen ja tulla mukaan tähän kuntapolitiikkaan on se, että mä koen, että mulla on nyt annettavaa Kihniön kunnalle ja kuntalaisille ihan siltä osin, mitä mä oon elämäntyönikin nyt tässä tehnyt. Mä oon 20 vuotta yli ollut kiinnostunut, opiskellut, kouluttautunut, hakenut tietoa, hankkinut diplomeita ihmisen kehosta ja siitä, mitenkä se toimii. Ja se on ollut aina mulle sellainen tosi kiinnostuksen kohde. Ja erityisesti mä oon siis luontaispuolella, mä oon luontaisterapeutti. Mä rentoutan ihmisiä työkseni, mä teen sitä hoitopöydällä, mä teen sitä noissa ryhmissä missä me venytellään ja rentoutetaan, rauhoitetaan sitä kehoa ihan fysiologisesti kehon kautta. Eli tää on mun niin kun osaamisalue. Syvintä osaamisaluetta on se, että mitä tulee tapahtumaan, kun tuulivoimalat tuovat tänne niin moninaiset haitat. Tuulivoimalla, mä en ole löytänyt vielä mitään hyvää, eli tuulivoimalla tuo tuhoa monella eri tavalla ja se kaikki tuho, mitä se tuo, kohdistuu meidän luontoon, meidän eläimiin, meidän ihmisiin, meidän omaisuuteen ja sitä kautta meidän hyvinvointiin. Eli meidän täytyy nyt melkein valita tällä mun 20 vuoden ammattitaidolla. Mä sanon, että meidän täytyy valita joko tuulivoimateollisuusalue sillä tavalla, että Kihniöstä tulee sitten teollisuusalue, jossa ei voi elää ihminen eikä eläimet luonto. Tai sitten me valitaan tuulivoimavapaa Kihniö, jossa me voidaan hyvin ja sitten me saadaan tänne myös uusia asukkaita, uusia perheitä, uusia kesäasukkaita. Ja mä oon ymmärtänyt sen niin, että ihmiset olisi se kunnan voimavara. Ja Kihniöllähän on nyt sellainen ongelma, että meillä ihmiset alkaa käydä vähiin. Meillä vanhenee ihmiset ja sitten tietysti se, että ei kaikille ole sellainen kunta, joka palvelisi, koska täällä ei ole ehkä kaikille töitä ja muuta. Mutta nyt me ollaan 1000 taalan paikassa siinä, että
tuulivoima itse asiassa avaa meille oven siihen meidän omaan rikkauteen. Eli jos me sanotaan ei tuulivoimalle, niin se avaa meille mahdollisuuden siihen, että tänne voi tulla uusia asukkaita. Ja nyt on tilanne sen verran eri, että jos kaikki se, mitä nyt suunnitellaan, eli Suomessa on 1800 tuulivoimalaa tällä hetkellä, ja suunnitellaan 11 000 tuulivoimaa lisää, niitä isoja. Koko ajan vaan koot kasvaa, ne ei kuulkaa pienene, koot kasvaa, haitat kasvaa. Niin alkaa olla kullanarvoisia ne alueet, jossa ei tuulivoimaa ole, missä ihminen ylipäätään pystyy enää asumaan ja elämään. Ja tämän mä nyt näkisin meille rikkautena, jos me nyt rohkaistutaan siihen, että me emme lähde sitä siis sitä helpompaa tietä, joka ikään kuin nyt tuntuu, että tuulivoima turvaa meidän kunnan talouden tilanne, kun siitä saa vuokratuloja. Niin jos me emme lähde sitä tietä, vaan me lähdemmekin nyt markkinoimaan kiinniöä turvallisena, luonnollisena elinympäristönä perheille, asukkaille, kesäasukkaille. Ja vielä sanomme, että täällä me lupaamme, että tuulivoimaa ei tule tähän kuntaan. Jos me vielä saatas Virrat, Parkano, Ikaalinenkin, Kurikka, no Kurikassa nyt on jo, mutta tavallaan me saatas tähän sellainen alue, mihin ei tulisi tuulivoimaa, niin meillä olisi asiat aika hyvin, koska ihminen tuo kuitenkin sen kunnalle sen todellisen tulon, sen elämisen ilon, ne palvelut, ne kaikki. Ihminen pyörittää sitä elämää, jota ainakin minä haluan elää. Tuulivoimalat pyörittää niitä vispilöitä tuolla jossain 300 metrissä, tuhoten meidän elinympäristömme ja samalla jollain kaupunkilaisella palaa valo ja ne pystyy siellä somettaa ja hilluun tekoälyn kanssa ja käyttää sitä sähköä, miten ne tykkää. Ja samalla jotkut sijoittajat ulkomailla nettoo rahaa, kun meille Suomeen jää kaikki haitat. Ja me suomalaiset täällä sitten maksetaan niiden sähkölinjat ja niin kuin sähkölaskuissamme kalliit siirtomaksut sen takia, että tuulivoiman sattumasähkö tekee älyttömiä piikkejä meidän sähkölaskuhintoihin, kun silloin kun ei tuule, niin on kuulkaa kallista sähköä, ja sitten kun tuulee, niin tiedätkö mitä sitä on kaikilla muillakin. Että niin kun, se ei ihan toimi niin kuin ne ovat ajatelleet. Mutta siis tuulivoima ei ole vastaus Kihniön kunnan ongelmiin. Ymmärrän, että me kaikki ollaan Kihniön kunnan, me kaikki halutaan Kihniön kunnalle hyvää, mutta on eri asia tehdä päätöksiä pelosta, uhkasta, paniikista käsin ja siitä, että Kihniö on nyt kriisikunta ja niin kuin kohta me ollaan jonkun toisen hallinnon alla ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja sitten sillä paniikilla lähteä ottamaan vastaan niin kuin ratkaisuja, jotka sitten lopulta tuhoaa meidän kunnan kokonaan, koska tuulivoima, jos se tänne tulee, niin se tulee niillä uuden ajan voimaloilla tuhoamaan meidän elinympäristöä. Ja mä voin kertoa sulle, että se kilometri, tai nyt meillä on 1,5 kilometrin turvaraja, kunnan päättäjät on laittaneet, niin se ei riitä. Eläimet väistää 5 kilometriä, joten ihminen on ainakin 5 kilometrin rajalla yhtä lailla pulassa. Ja meidän eläimet, kotieläimet, ja tästä on tietoa jo maailmalla paljonkin. Eli se, että jos me nyt valitsemme ratkaisun, että me lähdetäänkin tekemään
me lähdetäänkin tuomaan Kihniötä kartalle tuulivoimavapaana kuntana, jossa ihmisen on hyvä elää ja olla, niin me saamme kauaskantoisia, puhtaita ratkaisuja säilyttää elämä täällä meillä Kihniöllä. Ja ihmiset, tuulivoimalla. Tuulivoimalat eivät käytä meidän palveluita, ne ei käytä kirjastoa, ne ei tarvi lääkäriä, ei ne tarvi meiltä mitään. Eli ne ei meidän asioita auta sitten loppupeleissä kuitenkaan. Eli tällaisia ajatuksia mulla on niin kuin tässä kohtaa. Ja mä sanon, että mä pystyn kertomaan teille sen, että miksi teidän keho häiriintyy tuulivoimalasta. Se on mun. Se liittyy mun elämäntyöhön, se liittyy meidän autonomiseen hermostoon, se liittyy siihen, että sun keho ei pääse palautumaan ja siitä syntyy ongelmat. Yksinkertaisesti. Ja lääketieteellisesti tuulivoimaloita ja niin kuin sen aiheuttamia häiriöitä on tutkittu paljon Maailmalla ollaan pulassa monessa kohtaa. Australiassa ollaan pulassa. Ihmiset on hätää kärsimässä niin kuin omissa taloissaan, koska ne sairastuvat siellä. Saksassa on tuulivoima, niin kuin on tullut tuulivoiman aiheuttamat diagnoosit niin kuin terveyskeskuksiin. Siellä on omat koodit tuulivoimasairauksille. Halutaanko me sellaista? Mä en ainakaan halua sellaista. Siksi mä oon nyt tässä ja mä oon teidän käytettävissä. Ja se, että okei, minä olen yksi ääni, mutta jos mä pääsen läpi, niin mä vien tämän informaation sinne päättäjille. Ja teen parhaani siellä, että mua kuunneltais ja mä saisin heidät ymmärtämään, kuinka suuri virhe on päästää tuulivoimalat Kihniölle. Ne on virhe, jos ne tulee naapurikuntiin. Niihin me ei voida vaikuttaa, mutta meidän tarvisi nyt yhdessä tehdä niin kuin myös naapurikuntien kanssa yhdessä lähteä rakentamaan meille hyvää tulevaisuutta. Se on meidän voimavara. Ja tiedättekö, että koskaan mitään ei rakenneta tuhoamalla. Ja vielä tähän loppuun, niin aina jos sä joudut valitsemaan kahdesta pahasta, niin sun valinta ei ole oikein. Me voidaan nyt valita Kihniölle elämisen arvoinen elämä meille kaikille. Ja laittaa se poikimaan ja saada se tuottamaan meille taloudellista rikkautta myös ja näin saada esimerkiksi kuntaan palveluita ja saada kunta taas pyörimään uudelleen. Tämä on siis Savupirtinkin tavoite. Eli joskus se, kuka uskaltaa katsoa sinne, minne kukaan ei uskalla katsoa, niin se on suurin lahja. Ja se pitäisi meidän nyt ymmärtää, että ei ammuta sitä tiedontuojaa alas, vaan kuunnellaan sitä. Se on lahja. Kiitos.